No niin, eli nyt jatketaan taas. Vähän helpompi uppi. Kun siitä ensimmäisestä tuli 30 minsaa. Se oli vähän pidempi. No mut yleensä ensimmäiset jaksot on muille lyhyempi. Mä teen pidemmän. Vähän vaihtelu. Mä löysin Hyvä. tuon nukku. Juos. No. Hetkonen, mulla on muuten vissiin pihvi. Joo. Säkin tarvitset ruokaa. Tuossa on kanno. Kun... Ootappa. Nonni. Mennään jatkaa tätä kaivosta. Joo. Mä nyt tiedän miten me saadaan obsidianin ilman, että meillä on timupikkiä tai sellaista. No, Me tarvitaan tinaa, onko sulla sitä? Täällä on. Hyvä. mihin me obsidiania tarvitaan? Tehdään transmutaation tabule. Eikö Se on aika halpa ja... Me tarvitaan sitä sen sticky resingin tekemiseen. Niin. Mä jatkan tätä meidän taloa. Mennään mainimaan. Joo, mä kaivan tätä eteenpäin. Eikä sitten tietenkään. Tuoksa mulla piki sieltä? Joo, ota. Niin saan uuden piikin. Joo, iron pikit. Joo, niillä sä saat... Häh? Niillä sä saat kaivettua kaikenlaista. Joo, tässä onkin tää. Tää on Hei, muuten hei. pukittaa jännästi. Mikä? Mitä niihin tarvii? Mihin? Jos löydät laavaa, niin... Me tarvitaan Mäpä mietin montako. Me tarvitaan 8 laavaa. Täytä 8 sitä coolant-kellistä laavalla. Se on se vähimmäismäärä, mitä me tarvitaan. Joo, minähän täytän, jos löydän. Ois yksi toinenkin tapa, block breaker, mutta en mä sitä jaksa tehdä.
laiskalla tuulella. No ei se oo vaarallista. Sano muuten se timanttia. Me tarvitaan timanttia alkuun muutama juttu. Aha. Mitä nyt? Me tarvitaan sitä laavaa vähän enemmän, mutta portaalit me voidaan tehdä buketeilla. Ja niin miten monta me tarvittiin näitä? 8 me tarvitaan niihin kelleihin ja sitten laavaa voi ottaa sitten myöhemmin mukaan sillai. Otapa. Merkkaa se laavapaikka, käy sitten siellä buketilla hakee erikseen sitä laavaa, mutta kato kun yksi obsidianiblokki vaatii 2 laavaa, se on vähän tuhlausta, niin sitten kun tehdään portaali, niin käydä hakkee sen buketeilla. Tuu hakee nää täältä näin, nää on mulla valmiina. Ja missä? Täällä alhaalla. Ootapa. No niin. Aha, siellä on vettä. Kiitos. Tässä on... Sano jos löyt lisää laavaa, me tarvitaan lisää, kato. Kato, tuu katto. Täällä on! Mm. Ei täyttelekö lisää niitä coolant-kelleitä, niitä jänniä kelleitä? Ai täytyy Tarvitaan. täyttää. Joo, me tarvitaan 8 niitä yhteensä. Me tarvitaan vielä 3. Mä sain vaan kato 5.
5. Mä sain vaan 5. Kuulant kelleen. No niin, kiitos. Joku ihme. Hei, mutta tässä on redstonea. Joo. Sitä me tarvitaan. Sitten mä löysin 2 uraniumia. No, hyvä. Mä teen meille diving rodit, niin sitten me pystytään etsiä helpommin mineraaleja. Anteeksi, mutta me ollaan pohjas. Niin, mutta siis mä ajattelin, että voisin tehdä diving rodit. Siis ei ne niinku sellaiset sukellus, mitkään sellaiset kepit, vaan niillä sä pystyt tavallaan, jos sä tiettyyn suuntaan oikea klikkaat, se näyttää, jos sillä alueella on jotakin arvokasta. Joo. Mä osaan ne suunnilleen lähes kaikki arvot ulkoa. Timantti oli 8 tonnia, tungsteni oli 16 tonnia, kaikkia sellaista. Hetkonen, mikäs kerros? Siinä race minimapissa näkyy. Lähdetäänkö me tästä 12 kohtaa? 11 mieluummin. En tiedä. Ihan miten näet parhaaksi. Näin vaikka että sun jalat on 11 korkeudella ja pää 12 korkeudella. Joo. Joo, mä lähden täältä näin nyt. Okei. Nyt alan tekemään sitä diving rodia. Tarviiko Nikoli tää mihinkään? He. Joo, tarvitaan Nikolit ja sillä on aika iso AMC-arvo. Joo. Tai siis sillain... Niin kun sitä saa paljon kerran, niin... Niin siellä laittaa no stackilla Nikolit ja saa 2 stackia redstonea, jotta siis sitä pystyy muuttelemaan sitä kaikiksi muiksi. Kun me sitten joskus saan. Sitä tarvittaa, se on ihan mukavaa arvokosta. Joo. Noin. Voipa. Hetkonen. Okei. Mä hakkaan tästä näin nyt nää kuparit, sit mä pistän tän osan poikki taas. Sitten tää osa on sen jälkeen taas paketissa. No niin.
Mihin mun puutus täällä? Just siihen se pitikin mennä sen tortsi. Ui. Mm. Häh? Kyllä niin on, näin. No joo, mut jätellään tää tähän, sitten jatkuu taas kohta. Miten kun se siis lähtee?